Ja nyt tosiaan minä aloitin ja nyt sitten meillä on ne OP-dekki vastaan sama OP-dekki. Ja... Meillä on Trinktergulen. Niin ja se on, se on, toimii se dekki, mutta se on OP, eikö se ole pelihemma? Mm. Ja, ja aika kallisti. Niin, kallishan se on. Jos eikä. Nyt... Pitää vähän eliksiiri johtoa, niin ajatellaan, että tuo eliksiiri pumput tuohon. Miten minun toi ajo? Eikö sulla nyt eliksiiriä oikein? Ei ole kuusi. No minulla on nyt aika nopeet tulee eliksiiriä, kun mulla on toi eliksiirpumppu tuolla. Aika nopeet tulee. Tää repii aika nopeesti alas. Ei vitsi, minä en pysty puolustaa tota. Minun olisi ottanut golemin, mutta kun minä pystyn laittamaan, kun on niin kova meno täällä, että mitä ihmettä. Tosiaan aika, oliko 18 tuntia sitten tullut semmonen, tosiaan pelihemma julkaisi meidän eilisen Clash Royale-videon ennen minua, mutta julkaisin jälkeenpäin. Semmosta. Ja nyt tässä on ollut paha tilanne, koska mä en saa pumpattua. Niin, ja minulle tulee kohta, mulla on tulossa jo pumppu. Uusi kohta. Tulee, siis mitä ihmettä. Minä saan pumpattua kohta jo. Nyt mä sen uuteen eliksiiriin. Näin. Mä otan double eliksiiriin. Mä laitan pumpun Laitat senkin pumpun double eliksiiriin. No kun eikö se pumppu saa tripla eliksiirijohtoa ja sitten kun on se pumppukin sinne pistettynä. Nyt ei kyllä mennyt hyvin. Toi eliksiiripumppu kuoli varmaan kohta. Etsi jo kaksi tornia mun tällä. Mie en olisikö nähnyt. Me on vähän satolla sokea ja me tosiaan aamupäivällä kuvasi yhdestä pelistä videoita tai yhdestä pelistä yhden videosta ja itse jalkapallo ei kun ne pallovideo osaa kakkosen. Miten tää nyt tää onks tää meneekö tää tiukalle pelihemmo? Ehkä. Nyt tulee se mun yksi ase, jonka eteen vilautan tämmösen ihan löllykään. No, löllykään, mitä? Ehkä ei löllykään, mutta ihan se. Ja golem ei päässyt mitään. No nyt mun ei varmaan kannata laittaa minnekään enää kohta tota Elixir Collectoria, koska miettumis tuntuu vaan, että mie häviän tää. Mie hävisin. Joo. Pelihemma vaan nauraa. Joo, mie laitan vihan aina. Noin. Kato. Tilatkaa Crafteri Craftaa kanava. Ja tilatkaa myös Pelihemmon kanava. Molemmat ovat hyviä kanavia. Mulla on semmonen logo, että se on miekka ja sillä on vihreitä taustalla. Niin. Onko... Minä muista kummalla mulla oli vielä se meemi, se kumpalaiset liikaa Minecraftia ja Edgepix-meemi. Minä haluan nähdä, että olikohan mulla puhelimella vai tabletilla? Ei, minulla jo eliksiiri. Minä sain just pistetty, mulla oli heti käytössä tämmönen. Tääpä on nopea kopa, ei mullakaan nyt ole eliksiiri. Minulla kun tulee se pumppu ja kohta minä saan vähän tasotuntumaan. Ei. Ei tulla tuohonkaan eliksiiri. Minä saan nyt onneksi sen puolustajan, jee. Pakko myöntää hyvin pelattu pelihemmolta ja tosiaan tilatkaa pelihemmoja. Pelihemmoja tosiaan, kun pelihemmo sanoo, että tilatkaa minut, niin minunkin kannattaa tilata, eiks joo? Ja tykkää kaikista videoista, jos on hyvä. Niin, ja jos tämä video on hyvä, niin tykätkää tästä minunkin videosta, jos tämä on hyvä. Ja joo, ei siinä varmaan mitään niin kauhean ihmeellisempää. Tai... Mä alan kyllä pumppa. Sama. Monta eliksiiriä pelihemmolla? En mä kerro. En mäkään nyt kerro. Eilenkin oli sama juttu, että ei kerrottu, mutta eikö se ole vähän jännittävän pää, että ei tiedä paljon toisella on? Kun ei kerro. No, goblin.
Vähän huomaan, että... Meidän aika hyvä tyli aina on se, että ei kirjoita eliksiiri, mutta se on hyvä juttu sillä varmaan, että antaa vähän jännitystä peliä, että miten nopeasti toinen saa pystyä korjata. Ja vaan toisen pumpun. Jolla kohta pystyn laittaa toisen pumpun. Mulla me sain vähän eliksiiriä ja... Jee, mipa on myös toisen pumpun, että me saan vähän eliksiiriä taas pumpattua löllykkään. Löllykkään! Se on puhunut niinku tän päivän aikana klassurajissa pelkästä lyllykosta. Mie en tiiä miksi mie, ehkä, onkohan mie kattonu liikaa yhtä tubettajaa, joka... Tuli vaan mieleen yks tubettaja, mie tiiä mie puhun lyllykästä koko ajan klassurajista, pitäisikö vähän vähentää? Mie en oikein tiiä. Katsojan pitää kertoa. Kertoo katsoja, että onko tämä löllykkä sanominen vähän tyhmää vai haluatteko te, että puhun vieläkin löllykästä niin kuin joku zombi, joka käyttää muinaisia kiviaineita. Zombi käyttää muinaisia kiviaineita, mitä? Ei oikein, ei sellaista. Joo, pelihemmo voitti, mutta ei haittaa. Tämä oli tiukka matchi. Mutta... Niin oli. Tämä on vaan niin OP. Se on melkein mahdoton pysäyttää Primaskator Koleen. Grästeri sai sen, mutta mä puolustin se. Niin. Vähän... Nyt se mini on Hordella ja Skeletorin. Niin, oliko joku semmonen puolustus? Noin, se pääsee heti pumppu. Mien pääse heti. Minulla tulee kohta pumppu, hei. Ei vihdy. Aina laita tuo eka, tuo on mahdotonta. Ja kun mä tulee ekana toi ehottamaan toi kortti. Nyt mä saan onneksi vähän eliksiiriä. Ja menee eliksit hukkaan, mutta mä saan nyt eliksiiri onneksi pumpattu. Onneksi tää eliksiiri pumppaa mulle pikkusen. Ei löllykkää vaan tämmöstä eliksiiriä. Kuinka voit kirjoittaa muuta kuin toisaalta yhtä sanaa? Voisi ehkä nyt vähentää. Ja minä sanon vielä kerran, kertokaa missä kommentissa, onko tämä ärtyminen toisten sanaa löllykkä vai mitä? Mutta tosiaan nyt ei mennyt hyvin. Ei pee mun... Ja jos teillä on golemdekki aina kumpakka, että kokee golemia ennen kumpakka. Tumslele, sano silleen. Dumslelellä on... Onko sillä kanava? Ai Dumslelellä? Niin. On. En mie katso sen, mie en tiedä sen kanava, en oo ikinä katso sen videon tuolla. Miks? Voi mie tiedä sen kanava. Mie tiedän... Dumslelellä. Tilaaja. Monta tilaaja sillä on? Onko se suosituumpi kuin Glasshaukka vai isompi? En mie muista. Sillä onko... On... Glasshaukalla oliko 14 000 tilaajaa? Klassaukkata onkin tosi hyvä. Niin onkin. Ja Maana. Just aloittain, sitten se on kurtit vaan tuonne. Onnistuukohan mun pumppaamme enää? Ei. Rip. Kyllä. Kyllä. Rip kyllä. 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 Tämä on niin hauskaa saada torni alas. Kyllä. Kyllä. Nyt vielä tänne, nyt vielä yksi. tänne kaikkea tämmöstä pientä. Jee. Ei. Rip minä. Käytän tänne hirveästi kaikkea. Mulla oikeesti ei oo oikein nyt mitään haju. Mä vaan spawnan tänne kortteja randomi hintaan. Hintaan. Randomi hintaan. Nyt kyllä on. Ei. Randomi hintaan. Meneekö mulla ostokset sekaisin vai mitä mä oikein nyt? Mihin tämä mun juttu on menossa? Mä en tiedä. Vai onko sitä joku semmonen poliisihinta? Otetaanko vielä yksi? Ei! Hän sanoo ihan tota tornin. Vitsi, Glass Royale kyllä tekee aika semmoista juttua. Otetaan vielä yksi. Joo, otetaan vielä yksi. Otetaanko eri dekejä? Ei, koeta vielä yksi samalla. Ota eri. Ei, joo, minäkin voisin nyt vaihtaa, eikä näytä, koska... Kyllä se haluaa näyttää.
No sehän nyt sit taas sataa. No taas. Niin. Oot sä valmis? Sama dekki, en ehtinyt vaihtaa, mutta taas sataa pelihemmo. Nice. Kesällä nyt on sattunut monta päivää. Eikö ole vähän ärsyttävää? Niin. Mutta eilenkin lainehti piha jossakin illalla, kun me kuulin sadetta. Tosiaan me nähtiin vähän tummia pilviä ennen kuin tuli tänne sisälle kuvaamme, että me nähtiin vähän tummia pilviä, eiks joo? Itse asiassa johon sä oot tästä kuullut ilman puolesta. Mitä ihmettä? No. Miten ihmeessä me on noin hyvin saanut? Siis millä ihmeen hyökkille? Mie luulet, että sie puolustit ton hyökkäyksen, mutta ei. Et sie mitään puolusta. Sie vaan tuut sieltä sille, joo mä en puolusta. Mulla on muuta tässä teki se... En mie hauku, mulla on tämmönen kortti, hei. Nyt alko sataa kovemmin. Toivottavasti et tuu ukkosta, koska muuten joutuu vaikka... Muuten ehkä tapa wifi... Nyt on muuten sataa kovemmin. Varmaan laitettiin pihaa. Toivottavasti et tuu ukkosta vai mitä pelihemmo? Joo, mutta toivottavasti tää... Jos tulee ukkona, niin meidän... Siihen et vaihtunut. Niin, En mie ehtinyt, kun siinä laitetaan tuon päättele pyyntöä. En nyt silti vaan. Joo, mut... Sori. Otetaan vielä yksi battle ja silleen, että mie vaihan dekin. Joko? Mulla on sellainen, mitkä sitä videosta tulee, kun pelataan jonkin verran niitä battleja. Vai mitä? Saapi nähdä, kuuluuko tässä videossa sitten mitään katsoja. Voitte sanoa, miten tämä video kuuluu, kun nyt sataa valautukana. Kuuluuko se tähän videoon vai eikö se kuulu yhtään? Emme voi sille mitään. Niin, mä olin just sanonut, että ei se meidän syy. Niin, en miettiä, jos olet sanonut sitä, vaan sanoin, että ei se meidän syy ole. Ei oo vaan. Mä puolustan ton viimeisen asti. Mäkin yritän puolustaa parhaani mukaan. Mäki! Toi kuulostaa ihan hauskalta kyllä. En mä ehkä mikään murteella puhuva ihminen oo, mutta... Ihan samaa! Minun pitää vaihtaa tää dekki sen takia vaan... Koska tää on liian OP-dekki siulle. No laavahan on vastaan tuolle. Kaikki tietää miten käyvi. Ilo on pelihemmon virnistelyt. En mä virnistellyt. Ei se oikeesti virnistellyt, sori, jos mä sanon noin, mutta... Oota hetkinen. Oi, ihan dekki. Niin voihan tämmönen dekki. Ootin nyt valmis. Jos tästä tulee aika pitkä video, niin ainakin tässä on katsottavaa. Me pelataan täällä, mutta... Eiks joo? Tää ei sitä paljon auttanut. No melkein osui King Towerin. Ja ne olisi herättänyt King Towerin henki, elikkä... Lauri oli tänne monesti chapilla herättänyt. Niin. Ja miksi mä sanoin muuten aika... Tuli minne taas löllykkä? Mihin toista löllykkää tässä videossa? Ketä kiinnostaa löllykkä? Pöllykkä. Onko sun uusi versio? Joo. Hyi. Toi ryysä pitää pysäyttää. Mitä on kun nyt jo noin paljon? Mulla on vasta 0 eliksiä. Mulla on kyllä 6 eliksiä, nyt on 7. Voi vitsi. Nyt on 8. Nyt on 2. Joo. Miks sä laitat niitä? En mä tiedä, kun mulla on oikein ollut mitään tuohon. Nyt sä et enää johon eliksiä. Mulla on nyt 6 eliksiiriä. Nyt jo 8. Ihan sama. Meitä on ehkä puolusta jollain. Vähän meni eliksiiri, mutta ei paha. Ei mennyt niin hirveästi, että olisi pahaks mennyt tää tilanne.
Ei, mie häviin! No, mut pelihemo rektaa tän matsin ainakin miulta. Ei sen tarvitse, ei sen pelihemo rektaa nytte. No on se mut voittanutkin jossakin päätlissä tänään, kun ollaan pelattu ennen kuvaustakin. Aika monessa. Niin, aika monessa on voittanut. Ja sen takia, kun Raptori, sen Game Tower. Mutta ei se ollut kyllä sen syytä. Ei ollutkaan. Tosiaan me aavistettiin vähän, että Sassassa tulee joskus sade, koska oli tummia pilvejä ulkona. Niin se on sanottu onne, mutta sanon vielä uudestaan. Eli hieman. Mut tosiaan, minä haluan vielä näyttää, katsoa onko mitään chestejä ja sitten lopetan tämän videon tähän, mutta tosiaan... Joo, vielä yksi päätelmä. Saa tulla vähän erikseen, olisi pitkään, mutta toivottavasti ei katsojia ei haita, koska ainakin on paljon katsottavaa, eiks joo? Ei. Minä otan sen Golem Musketer Deckin päätteleen. Kumpi rektaa Golem Musketer Deckki vai toinen deckki? En tiedä. Entäs jos sillä on esim. Sama deckki? Ei oo sama deckki. Ei ees oo sama deckki. Okay. Se käyttää Spear Goblin. Se käyttää Goblin Hoodia. On sekin ihan ok, mutta... Ehkä tää deckki on vähän OP:mpi, kun mulla on löllykkää pumppaamassa täällä. Taas sä sanoit sen löllykkä. Ei alkaa jo muakin vähän ärsyttää. Mua alkaa vähän risoottaa itteäkin, mut mie en tiedä miksi sanon sen. Ah, Princess. Kymppilevun Minion Horde. Tälläkin on Princess. Tällä on kymppilevun Minion Horde, hei. Tämä? Nyt jyrisee, ukkonen! Mitä? En mä sen jälkeen, kun mä oon tän bufflen vetänyt, lopetan videon. Nyt ei ainakaan voi käydä uimassa. Tai tehdä mitään pihaa. Hei, meni netti! Mulla meni netti. Mulla ei. Mut tosiaan... Mut tosiaan... Minä olin Crafteri Craftää, men vielä pelihemon kanavalle ja mainostan tilausta. Ja sitten tämä video loppuu. Päikkään nettiin, koska ei ole verkkoyhteyttä minulla. Mutta tosiaan, minun osalta tämä video on tässä. En voisi lähettää videota nyt YouTubeen. En, koska mulla on nettiä YouTubessa nyt. Mutta tosiaan, minä olin Crafteri Craftää, hei hei!